Me olemme kaksi. Mansikkakylässä asuu kaksi hyvää ystävää, Pupu ja Karhu. He kulkevat aina yhdessä ja nauravat yhdessä. He ovat erottamattomat ystävykset. He ovat kaksi. Heillä on kaksi mehulasia, yksi punainen ja yksi vihreä. Yksi Pupulle, yksi Karhulle. Me olemme mehukaverit. Heillä on kaksi hattua, yksi sininen ja yksi keltainen. Pupu laittaa yhden päähän, Karhu toisen. Kaksi hattua, retkihatut. Heillä on kaksi potkulautaa, yksi kummallekin. He ajavat kovaa, kilpaa ja nauraen. Kaksi pyörää, lentävät jalat. He piirsivät kaksi piirustusta, toisen itsestä ja toisen ystävästä. Ne ripustettiin vierekkäin seinälle. Me olemme hymykuvat kehyksissä. He pelasivat arvaa kuka olen, leikkiä, 2 kierrosta. Ensin toinen arvaa, sitten toinen. Me olemme vuorotellen 2. Nukkumaan mennessä heillä on 2 peittoa, yksi vaaleanpunainen ja yksi sininen. Yksi kummallekin, juuri sopivasti. Me olemme pienet peittonyyttiystävät. He sanoivat 2 iltatoivotusta. Hyvää yötä, Karhu. Hyvää yötä, Pupu. 2 ääntä, hiljaa ja suloisesti. Me olemme iltayön ääniä. Tähdet vilkuttivat, pari kerrallaan. Unessa Pupu ja Karhu pitivät toisiaan kädestä. Me olemme unen jalat yhdessä. Unessa he piirsivät sydämen, joka jaettiin 2 osaan. Toinen puolikas Pupulle, toinen Karhulle. Yhdessä siitä tuli sydän, joka on 2. Tarina loppuu.